Jes, minkälainen peli oli tänään? Aika hyvä. Aika hyvä oli oikeastaan kokonaisuudessa. Päästiin aika hyvin paineisiin sinne päähän. Toka erä alku vähän nukahdettiin, mutta sitten näytettiin vähän leijonaa. Miten oma peli? Miltä tuntui? Aika hyvältä. Vähän erikoinen toi sentterin rooli ei ole niin kauheasti pelannut, mutta jes, sekin meni tuossa vähän opetellessa. Sä eikö kokenut monenlaisia turnauksia ja pelejä, niin minkälaiseen kastiin tämä kuplaturnaus menee? No onhan se vähän erikoista ehkä, mutta ei se millään tavalla silleen poikkea, että pelipäivät on pelipäiviä, vaikka et olisi kuplassa tai olisit, mutta että ihan hyvää tekemistä. Alkuun ei ehkä ihan saatu sitä parasta tähän turnaukseen, mutta sitten parani vaan koko ajan.